Joo, terve vaan. Sitä pieni juhannuskevennys tästä hauesta. En tiedä, taitettaako tälle mitään, mutta yritetään. Tuosta tarttu tuosta ihan sitä minun mökin vierestä. Mitä tälle tämmöiselle kalalle yllensä tee? On mulla tietysti joku näistä kokemusta, mutta aina se tuntuu niin jämäkältä, että laittapas tämä pääpuoli tuonne. Ja kun minä rupeen vilettä, niin otat sitten sen villeen sitä. Minä otan tuosta. Onnistuuko se tuosta? Vähän vierellä puolella. Oikealla puolella sinä oot ihan siellä. Otapas tuosta. Sitä niin minä. Ihan vaan sinne lähteeksi. Otetaan tuota. Otan tuo auki. No nyt kun se siitä lähti sinne. Tavallisella veitellä. Tässä on vähän isompi veit. Otetaanko tuonne tuo siksi aikaa, kun sitten otetaan se. On piäkki, on melkoinen. Ei tämä ole ihan säitentäkään killoa, mutta kuitenkin ihan pikkuhauke. Mut lähelle. Tykkää siinä minun mökin luona olla nämä hauet, niin siitä. Ihan rehellisesti ei tarttuna minun uistimeen, mutta melee. Hyvä. Tästä otetaan tuo. Paistettavaksi. Noin. Tässä on aika paljon lihoa. Siinä on hyvää pannulle panta, voi ihan kun pätkii. No niin. Mulla pannaan tuonne. Mä laitan se. Vähän kyllä epämääräisesti tuo. Laitan useammassa erässä tuosta tuo.
tämä hyvää veihti, niin kerrallaan tämä lähtisi tästä tällä kivetellä, mutta noin. Tuossa on muuten hyveli. Tuossakin. Ammattivileroijat, pankkeen silmä kiinni. On tämmöstä nyrhimistä tämmösen iso haukku. Tuossa on reunalla. Hittasti tälläkin väitellä. Tämmöisessä kalassa. On nahka tämmönen. Tuosta. Tuosta tuo. Tuosta leikataan tuo. Hiki on. No niin. Tuossa on jotta hyvä. Toinen. Tästä tuli vähän nätimpi vile tästä. Tähän mennessä, mutta ei tiedä miten se sitä jatkuu. Joo. Mänkehän kallaa. Nyt sopi tämmösiä kaloja sieltä. Se on just tämä juhannus silloin. Silloin tullaan tämmösiä kaloja. Tämä on just se juhannuskala. Tässä saisi ihan hyvää. Mutta tässä nyt tätä on. No niin. No niin. Nyt kun tämä onnistuu, niin silloin on kyllä komeata haukkaa. Tämä kun onnistuu, tämä nahkairrotus, niin silloin se on voiton puolella tämä homma. Silloin se on vileroitu. Jos tarvitaan tämmöstä oikein huippu viimeisen päälle vileroijoa, niin soitelkoon. Minä tulen kohtuu palakalla vileroon. On aika niin rihmistä.
niin kuin sanoin, niin pankkeen nyt ammattibileeroijat silmänny kiinni. Ja katsokkeen sitten, kun minä tämä saan tästä läpi, niin minä näytän, miten se on aikamoista nirhimistä. Mutta pääasia, että tästä tulisi akonomekki. Piikit on totta kai no omatekoisia kaikki, niin eihän sitä köyhällä eläkeläisellä ole varaa ostaa näitä kaikenlaisia piikkilöitä. Katsotaanpas nyt, miten se onnisti. Semmosta siitä tuli. Semmosta tuli vajion 7 kiloa hauesta. Kiitoksia vaan. No niin, nytpä se savotta on tehty. Parempaan suoritukseen ei meikäläinen pysty. Mut komeeta on vile. Nyt ruppee kohta käry nousemaan tuolta liesituulettimen putkasta. Kohta tulloo hauenpaisto käry. Tuo on hyvä tämä selkä. Minä olen ottanut pienemmästäkin hauesta, siihen jäpi joskus aika paljon tuota. Se kannattaa ottaa. On kyllä nättiä vaaleita, kun on hyvin veri laskettu, niin on niin nättiä tuo kala, että vielä tässä ostamaan lohta. En varmaan lähtisi. Eipä silti, en minä aliarvioi lohtakaan, kyllä se hyvää on. Hyvä on ja kaikki ei pääse kallaan, niin silloin on ihan paikallaan lohen osto. Onhan sitä joutuu ostamaan itsekin, kun sattuu semmoista aikkotteen kaloja talvella tulee. Kyllä, selvä. No niin, ei kun juhannusta jatketaan.